Tupeke ei ole tässä terve. Nää on aina väliä semmoitteita aamuja, ei aina me kaikki putkee. Ja että mikä? Tämä, siinä on. No nyt aukes. Lähti tota... Oli vähän jarrut jumissa. Niin nyt se lähti, kun nyt notkahti oikein. Niin se on vaan vähän jäässä välillä, kun oli käsijarru jäänyt päälle. Niin. Mut sulaa se tolla nopeesti, niin... Älkää polttako autoja ne, jos teette samalla lailla. Ei mitään muuta kuin... Kiitoksia, että katsoit tämän käsijarrun irrotusvideon. Ja pitäkää itsestänne ja toisestanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!